Ymmärtääkseni jostain vuodesta 98 lähtien äijä on räpännyt Forever-niminen kokoonpano teillä oli Oulussa. Joo. Eikö se ole enkkuräppiä kaikki? Joo. Niiden kanssa me ollaan menossa syömään nyt kahdessa. Älä jaksa. Joo. Haluatko kertoa, ketkä nämä jäsenet tarkalleen ottaen oli siis? Leijona. Okei. Okay. Sitten oli Oijo. Ja millähän nimellä Reksa oli? Reksa oli jollakin nimellä. Sitten oli naislaulaja, Pike. Okei, Pike. Ja sitten oli minä. Nice. Muistaakseni se oli About siinä. Oliko teillä niinku, mä oon kuullut vaan sun biisejä, kun sä teit Money-nimellä. Joo. Räppäsit enkuksi noin 2000-luvun alussa siinä. Kyllä. Millas tää teidän Forever-bändin räppi oli silloin? No se oli periaatteessa samanlaista, mutta englanniksi. Gotcha. Aika aggressiivista. Joo. Kyllä se oli niinku, ehkä niinku, energialtaan jotakin heavy-osastoa. Okei. Okay. Siis semmoista aikamoista paahtoa. Young body, with an old soul. I'm only 19, but I feel like 100 years old. I've been through so much bad shit, done was bad shit. Don't have nothing to lose, cause I never had shit. Still, still sport, they say nothing new to me. Vavo can't stop me, there was shit they can do to me. Homies getting stabbed. Tehän olitte teinä ja kaikki ymmärtääkseni. Joo, joo. Kuuluu asia. Niin. No varmaan silloin oli On Yksit ja... Niin, niin. Mitähän voisi joku DMX-t ja että se oli ehkä sinne se ilmaisu, niin kuin sinne huuto-osastoon ja joo, joo. Raaka energia. Kamo vaatetukseen päin.